Ainoastaan ensin. 45. Täytyy ykkösestä. Ja 5 takaisin. Kiitos. Kiitos. Alivistä. Toiseksi alimmainen paikka 10. Lohko 1, rivi 2, Paikka 10. paikka 10. Ja siitä se paketti. Tulee tälle puolelle. Siihen paketti. Joo. Vähän kun kerään, niin minä voin rahastaa sitten samalla. Ja 50. Ja sitten se alarivi paikka 10. Niin siitä yhtä alempi. Niin joo. Ja sielläkin paketti. Eikö yksi liivi? Yksi liivi. Lauantai. Elikkä 100. Eiku 65 €. Kiitos. Tässä on. Niin puissa koko paketti on peukalla alla, just ettei kaapeli ole keskellä. Talon Ne löytyy siitä. Täällä on ihan hyvin ylärivi. No miten sitten Tossa yksi alaspäin, onko siinäkään? Nämä keltaiset on nyt niinku vapaana lauantai. Mikä on 2? Täällä nyt lauantai. Joo, lauantai. Joo. Tossa 10 €. Rivi 5. 10. Okkola rivi 5 paikka 4. Joo. Kiitos. Tuossa. Se on niinku yli. 3 ekapeliä. Joo. Siis ylä. Kolmoslohkosta jostain 6-7. No mä oon täällä, pakkohan se on. Mitä on? Niin 3. Yli 2. 3 ekapeliä. Kolmoslohkosta ei joku niitä. 2 tuo 30. Siitä on olla hyvä. 45. Mennään tälle. Kolme. Tuohon No oli yksi. Joo, 3 3 eli 4. Lauantai-peli.